Ja moikka! Mä ajattelin tässä kertoa teille vähän yhdestä mun diagnoosistani, joka on epävakaa persoonallisuushäiriö. Tästä on niin paljon sanottavaa, että mä todennäköisesti tuun tekemään 2 videota tästä. Mutta aloitetaan kuitenkin sillä, että miten tämä sairaus mulla niin kun todettiin. Ja sehän tapahtui Etelä-Afrikassa, kun mä olin yhdellä sairaalajaksolla ja siellä sitten valitin jostakin asiasta. Muistaakseni se oli se, kun mun benzodiazepiinihoito katkaistiin kuin seinään, mistä mä oonkin tehnyt yhden videon. Niin mulle annettiin tämmönen niin sanottu hankalan potilaan leima. Ja tämä hankalan potilaan leimahan oli heidän mielestään se kriteeri, minkä takia mulle annettiin tämä epävakaa persoonallisuushäiriödiagnoosi. Se oli heille niinku semmoinen tavallaan vähän niin kuin rangaistus mua kohtaan. Mutta kyllä mä tunnistan näitä epävakauden merkkejä itsessäni aika paljonkin. Mulla on tässä edessäni tämä mielenterveystalo.fi-sivusto ja mä katson tästä, että ominaista on tunnetilojen ja minäkuvan epävakaus sekä huomattava impulsiivisuus. Tämä pitää ihan täsmälleen paikkansa, tai sanotaan näin, että mitä niin kuin pidemmälle tässä elämässä on päässyt, sen vähemmän mä tunnistan näitä persoonallisuushäiriön oireita itsessäni. Et mä en tiedä, voiko tästä persoonallisuushäiriöstä niin sanotusti parantua, mutta ainakin se on niin kuin, helpottanut mulla tai laimentunut, jos nyt näin voisi sanoa. Täällä on tämmöinen itseä koskevan käsityksen ailahtelevaisuus. Välillä henkilö kokee olevansa epäonnistunut, mitätön ja hävettävä, välillä taas erinomainen ja pärjäävä. Eli tämähän voidaan herkästi sekoittaa kaksisuuntaisen mielialahäiriön, hypomaanisiin ja maanisiin kausiin ja masennuskausiin. Mutta persoonallisuushäiriössä nämä muutokset on usein nopeampia. Eli saman päivän aikana saattaa mieliala sahata niin, että yhtenä hetkenä tuntee, että jes, mä oon niin kuin top of the world, ja toisena hetkenä taas siellä alimmassa kategoriassa sitten. Mulla itselläni tämä itseä koskevan käsityksen ailahtelevaisuus ilmenee erityisesti sillä tavalla, että mä en niin kuin oikein tiedä, että kuka mä olen. Mulle saattaa tulla joku idea, semmoinen, minkähän mä nyt antaisin esimerkiksi, vaikka yhdessä vaiheessa, kun mä innostuin hirveästi niin kuin luonnonsuojelusta. Se oli yksi kerta, kun mä olin sairaalassa ja mä ajattelin, että mä liityn niin kuin tämmöisiin kansalaistottelevaisuusjärjestöihin ja alan niin kuin tätä asiaa ikään kuin sieltä käsin sitten ratkomaan. Ja tää tuli mulle ihan sillain niin kuin puskista tavallaan tämmönen ajatus, ja sitten mä niin kuin rupesin identifioitumaan siihen, aloin vegaaniksi ja aloin tekemään niin kuin kaikenlaisia, otin selvää tosi paljon tämmöisestä toiminnasta, olin yhteydessä ihmisiin. Joku henkilö saattaa pystyä, tämä on toinen esimerkki, joku henkilö saattaa pystyä, niin kuin, jos nyt rummasti sanotaan näin, niin kuin manipuloimaan mua aika herkästi, että antaa mulle semmoisia ideoita mun itsestäni, että mä en välttämättä ole kokenut itseäni vaikka jonain tietyn tyyppisenä ihmisenä, mutta joku ihminen alkaa vaikka jotenkin niin kuin syöttämään mulle informaatiota, että sähän oot tämän tyyppinen ihminen. Ja sit mä alan niin kuin sokeasti uskomaan siihen. Eli mun identiteettikäsitys on todella hailahteleva. Ja se on ollut aika semmoinen niin kuin häiritsevä tekijä tässä elämässä, kun mä en yksinkertaisesti ole tiennyt, että kuka mä oikein olen. Tämä saattaa kuulostaa ihan hassulta semmoisista ihmisistä, joilla tätä persoonallisuushäiriötä ei ole, mutta itselläni tämä on ollut aika vakava paikka, kun ei ole sellaista pysyvää käsitystä itsestä. Pitkäjänteisen toiminnan vaikeus. Elämän suunnitelmat saattavat muuttua nopeasti, ja suunnitelmiin ja sovittuihin asioihin on vaikea sitoutua varsinkin silloin, jos niistä ei saa välitöntä palkintoa. Tämä on myös semmoinen asia, että mä innostun hirveän herkästi jostakin asiasta. Se voi olla ihan mikä tahansa asia. Mä saan päähäni vaikka nyt sitten noiden kristallikivien kerääminen. Yhdessä vaiheessa varmaan useamman kuukauden ajan ainakin
innostuin noista kristallikivistä niin, että mullahan on tuolla niin kuin 2 kaappia täynnä niitä kristallikiviä. Mä käytin ihan jumalattomia määriä rahaa niiden kristallikivien ostamiseen ja hankkimiseen. Mä hankin niitä niin kuin netistä, mä hankin niitä tuolta Virosta, kun me käytiin siellä, ja vähän sieltä sun täältä erilaisilta messuilta ja muualta. Ja sitten se tavallaan niin kuin lopahti se innostus. Et se oli sitten siinä, ja nyt mulla on noita kristallikiviä siellä. En mä niitä halua myydäkään, vaikka niissä on tosi paljon rahaa kiinni, mutta en mä niillä enää mitään teekään. Et mulla oli tämmöinen kausi, että mä jotenkin ajattelin, että ne kristallikivet on jotenkin niin kuin hyödyllisiä jollekin chakrojen puhdistukselle tai jollekin muulle, mutta sitten tavallaan niin kuin, nyt mä en enää näe sitä sillä lailla ollenkaan. Ja tämmöisiä esimerkkejä on lukemattomia. Mä saatan alkaa ihan hullun lailla vaikka liikkumaan, että se on niinku semmoinen jokapäiväinen projekti mulla, että mä liikun joka päivä, saattaa olla niinku kerran 2. Esimerkiksi nyt on vähän niinku semmoinen vaihe päällä, että mä joogaan aamulla tai tanssin aamulla ja joogaan illalla tai päinvastoin tai teen jotain lihaskuntoharjoitusta aamulla ja jotain muuta sitten illalla. Että tämmöinen niinku mieletön niinku kiinnostus ja into jotakin asiaa kohtaan. Mutta tyypillisesti mulle tämä into lopahtaa jossakin vaiheessa aika nopeastikin sen jälkeen, varsinkin jos mä koen, että mä en saa sitä palkintoa siitä, että mun kunto ei vaikka kasva sitä vauhtia, kun mä oon toivonut, että se kasvaisi tai jotain muuta vastaavaa, että mun kehossa ei näy niitä muutoksia. Mutta tässä esimerkiksi ne ihmiset, jotka on katsonut niitä mun 2-suuntaisen mielialahäiriön videoita, niin varmaan huomaa niitä yhtymäkohtia. Et mä voisin sanoa omalta osaltani, että mä oon vaikka hypomaaninen, mitä mä nyt oon vähän niin kuin ollutkin, mutta toisaalta tämä persoonallisuushäiriö ikään kuin ruokkii tätä hypomaniaa mun kohdalla, niin kuin mullahan on siis molemmat, tai siis mulla oli 2-suuntainen mielialahäiriö ja nykyään skitsoaffektiivinen häiriö, mutta siinähän on elementtinä tämä 2-suuntainen mielialahäiriö myöskin. Niin mulla on ikään kuin molempia ja ne niin kuin tavallaan ruokkii toinen toistaan, mikä on ollut kyllä aika hankalaa. Tunteiden säätelemisen vaikeus. Vaikeus tulla toimeen varsinkin negatiivisten tunteiden kanssa. Tämä saattaa johtaa hallitsemattomiin raivonpuuskiin tai pohjattomaan alakuloon. Tämä on kyllä semmoinen asia kanssa, minkä mä tunnistan, että mulla on ollut, ei ehkä enää niin paljon. Että mulla saattaa niin kuin mennä kuppinurin jostain ihan ihmeellisestä asiasta, mikä toiselle ihmiselle ei välttämättä merkkaa mitään. Ja sitten mä saatan niin kuin raivota ja raivota ja raivota. Siis itse asiassa nyt kun mä mietin sitä, niin mä en ole tämmöinen enää ollenkaan. Mutta niin kuin nuorempana mä olin ihan superailahtelevainen mun temperamentin suhteen. Et saattoi tulla yhtäkkiä niin kuin valtava masennus ja ahdistuneisuus ja tulla semmoinen niin kuin luovuttamisen fiilis, että mä en kestä enää. Ja sitten yhtäkkiä taas niin kuin olla niin kuin ihan niin muissa sfääreissä. Ja näiden raivonpuuskien kohdalla myöskin mä huomasin, että niitä tuli tosi paljon. Mutta mä huomaan, että tästä on nyt tulossa aika pitkä video, eli mä lopetan nyt tähän ja mä jatkan tätä epävakaan persoonallisuushäiriön kertomista tai siitä kertomista niin jollain toisella videolla. Mutta mä ajattelin vaan niin kuin tässä kohtaa, että kun on nyt näistä diagnooseista ollut puhetta, sitä skitsoaffektiivisesta ja syömishäiriöstä ja 2-suuntaisesta, niin mäpä teen video nyt tästäkin aiheesta. Mutta ei mulla tän ihmeellisempää. Jatketaan taas. Moi moi!